No niin, moikka! Mä teen teille nyt tämän My Dayn tähän lifestyle-viikonloppuun ja kello on 11 nytten ja mä oon tässä nyt syönyt jo aamupalaa ja ollut koneella ja nyt mä rupean siivoamaan mun huonetta. Noin, nyt mä siivosin ton huoneen. Tän on se vähän vielä kesken, mutta suunnilleen. Ja kohta me lähdetään viemään mun pikkusisko treeneihin ja sieltä sitten Höksiä ja Jumboa ja sit sieltä hakemaan. Nyt Mäli tulee mäillä. Ja Mäli. Eli nyt lähdettiin Melin kanssa ulos. Mennään mun veljeä vastaan. Ja sitten äsken söin. Ja illalla rupean kokoon tätä videopostausta varmaan ja teen läksyt ja tollain. Meli! Meli! Nyt mä olen tässä ostarilla, kun isi meni kauppaan. Ja mä lähdettiin sitten Melin kanssa vähän pidemmälle lenkelle mukaan, että saa neiti vähän liikuntaa. Me mennään nyt Melin kanssa nukkumaan.